Moro, Jussi. Mihin sä oot oikein tullut, hä? Sä varmaan ihmetellyt, että mihinkä kanalle sä oot eksynyt. Mä voin vähän kertoa sulle, että sä oot Korman. Elikkä oikealta nimeltä Toka siis Vloga. Elikkä kuva kertoo vaan elämäänsä. Kertoo aika lailla asioita, joissa missä sä oot nytte. Hemma musta vitutus. Saatana ihmeessä. Täällä on myös videoita. Täällä on videoita. Tilaaja. Eli tää on vittu, helvetisti, vittu. Älä katso mun videoita! Turha edes kattoo mun videoita. Se kestä kiroilu. Vittu, helvetisti, vittu, saatana. Niin mitä vittu? Lähde nyt vittuun siitä jo. Pane vittu. Tilaa. Ja jos suosit lähtelet sitten luokkaa meitsi itelle siitä kaveri. Ei hättempi me parhaan videoiden nähoossa horomo järjessämpi.